kuva. No jes. Kontit. Eikö ne mehän olla tässä, voi vittu. Tuleeko sitä tänne asti? Kato. Onko se sama aika tullut? Ei. Onko se tummaa vasta sen jälkeen, kun tuli tekellä? Esko sinne? Ei. Ei kauhean tarkasti. Sä? Sillä on se joku. Sekunti. Saman tien tietää kuka se. Tästä pääsit ampua ylös. Katsotaan se, mä en ole koskaan tehty. Tsekkaa vaan se laite, niin ei pääse kirjoa sinne. Onko? Aha, selvä. No voisi. Siis toi roska. Joo. Nyt se on voinut olla vieläkin. Hetänä. Vähän. Mä tohon tissikopille. Tissikopille, juoksi jääkki. Mene. Yksi on tossa ruskan takana. Ei kun harmaan takana. Joo, heti tossa suoraan edes. Puitten takana tai alla. Siinä on se. Oi vittu.